Täytyy. Tässä on 17-vuotias Lassine. Lassine on meillä ylläpidossa. Tosi fiksu ja hauska tamma. Ja sitten seuraavana on Janet Peppi, tuttavallisemmin Peppi. Peppi on myös tamma ja 10-vuotias. Ja tosi kiva ratsuhetta. Sitten tulee 6-vuotias EV Lumina. Ja Lumina on sen verran ahne, että ei täjä pää nousta tuolta, kerran on hyvää heinää tarjolla. No kyllä se nyt vähän kattelee. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, on Tiki, 19-vuotias Ruuna. Mielettömän ihana hevonen, ollut meillä jo tosi pitkään. Näistä hevosista kaikista pisimpää. Tässä on Väärän tallin porukka tällä hetkellä. Tiki, Lumina, Peppi ja Lassine.